Ciao. Ciao! Ciao! Nyt tehdään video semmosesta kuin hei, ja heter Pernilla Kallas, Nilla eli Pernilla Pökkermänistä. Tää tyyppi tekee siis videoja enimmäkseen maideita, eli tommonen perus vloga, ja Nilla on vetänyt kyllä semmoista settiä varhaan YouTubessa, et no kaikki nyt tuntee Nilla, se tekee semmosia perus persevideoja, missä niinku... No joo, ei, mut hei mennään videoon nyt. Mä ajetaan käyntiin tää. Ciao! Ciao! Sä hyvästelet mut niinku heti kun me video alkaa. Mitä vittua? Mikä on tää Espadian taito? Kerron vähän mun omasta tyylistäni, tai ehkä en nyt sillä kerro, mutta Jätkä kertoo, mut ei kerro. mä aloitan takeista, joo. Tässä on 3 takkia. Aika monta takkia. Ei oo varaa afrikkalaisille. Afrikkalaiset vois syödä. Tästä mä maksoin 220 €. Sä et sais tää takki! Mitä? Tiedättekö mitä mä maksoin? Jätkä maksoi 200 € takista! 3 takkia. Mä en malta odottaa mitä ne muut takit maksaa. Laitetaan pojat semmonen hintakanteri tohon noin. Nähdään kuinka paljon lopussa maksaa koko keikko. Kuinka monta hobbit-tyytty eläis siellä jossain Georgiassa. No jokin tommonen tehty siellä. Mut tää menee oikeesti tosi pitkälle. Tää menee mulla. Tää on miesten ämmä. Haluatko tietää kuka on miesten ämmä? Se on ihan paska. Mulla yleensä, jos mulla on vaikka seteli mukana tai kolikoita, niin kaikki tippuu oikeesti. Seteleitä! Kolikoita! Oikeesti mä en edes halua tietää kuinka monta seteliä mulla on tippunut vaan sen takia, koska takissa tai hupparis ei oo ollut niinku vetskaria. Sitä varten on vittu lompakot. Vittu Nilla jakelee rahaa vai se kaapinen ihme tekee, että on varaa tommosia takkeisiin. Joku pummi Ne 5 € setelit on siellä vaan lämmikkeenä taskussa. Takin hinta oli, olisiko ollut 150. 150. 150. Lisätään mukaan. Off-Whiteilta mulla on yksi vähän niinku bomber-tapainen takki. Tää on koossa M ja hintaa tällä on noin 700 €. Toinen bombertakki, 700 €. Kato noin vittu raitoja, tämmöset pystyy ala-astelainen 700. maalaa tohon. Ja tämä on valkomusta. Ei se on valkomusta, se on sinikeltainen. What color is this Trace? Sitten on teepaita. Täällä on tää, aloitetaan selästä, tosi tyypillinen Off-White, tällainen merkkityyppi taas täällä takana. Hetkinen, me tarvitaan nyt ne rummut, koska äsken oli sama merkki, joten saattaa olla aika kuumuttava toi hinta, eli snarret käyntiin. Mä en ehkä menis ostaa keltaista paitaa ihan vaan tänne, että hei nyt mä menen ostaa keltaisen paidan. En ehkä fiilais niin paljon, mutta Off-Whiteissa niinku kaikki menee. Sä sanot tossa suoraan, että sä oot brändin perässäkävelijä, koska sä sanoit, että sä et ostais muuten keltaista paitaa. Mikä on tää video, missä sä kävelet keltainen takki päällä? Se ei oo myöskään Off-White. Ja tällä paidalla on hintaa muistaakseen 310 €. No niin, sieltä sinne vaan sitten. Siis ei helvetin perse. Sitten mennään kenkiin. Heijaa, siinä on nämä kengät ja siis mä voin sanoa, että oikeesti Yeezit ei ole tai nehän on tosi arvostetut kengät. Saanko esitellä? Adidas Yeezy Boost, että voit vain flexata muille kiddoille, koska niillä ei ole rahaa ostaa 350 € kenkä. Tai no ei ole vielä hintaa kuultu, mutta niin mä veikkaan. Viimeisiin kenkiin, viimeiseen lemppariin ja ne on nämä. Nike Air Force Oneit. Tässä valkoiset. Siinä oli mun suosikit, toivottavasti diggasitte. Vittu. Huhhuhhuhhuh. Toivottavasti piditte. Ootko vittu meemi? Ja pistäkää ihmeessä peukku ylös, jos haluatte nähdä näitä myöhemmin. Ei kiinnosta. Tsekataan sitten, mitä mä keksin näiden vaatteiden kanssa. Poltanne. Millaista teeks mitään lookbookia tai... Ai lookbook. Aika omaperäinen idea. En ole kuullut yhdenkään YouTubea nähnyt tekevän lookbookia. No toisaalta se on kyllä step up niistä kaikista perse-salivideoista. Toivottavasti diggasitte, hypatkaa ja subscribeatkaa, niin me nähdään taas pian. Ciao, ciao, ciao.
Ciao, huomasitteks? Ciao! Tuli oikeesti kohtaa. No niin, heitetään uusi video sit saman tien perään. Ciao. Ciao! Hyvästellään heti kun aloitetaan. Käy. Mä en yleensä puhu mistään kommenteista, negatiivisista kommenteista, mitä mä oon saanut. Mä en yleensä, mut tänään mä oon provosoitunut. Video nimeltä Mun suosikkeja, mun suosikit, joku tällainen kakkososa, missä mä puhun mun vaatteista ja kengistä. Se kommentin määrä, se paska kommentin määrä, mitä mä sain, oli erittäin iso. Drop it. Ja se näkyy myös peukuissa. Mä teen mun rahat itse. Ja mä saan tehdä ihan mitä mä itse haluan mun omilla rahoilla. Juu, niin saat. Mut pitääkö se rahan leveillä? Jos mä saan 1 000 000 euroa mun äidiltä, mitä mä en todellakaan saa, mutta jos saisin, niin mitä väliä? Raha on kuitenkin vaan rahaa. Se ei tee asiaa tai se ei tee ihmistä onnelliseksi. Ei tuo onnea. Tästä mä maksoin 220 euroa. Takin hinta olisi ollut 150. Ja hintaa tällä on noin 700 euroa. 310 euroa. Sun ei tarvitse ehkä stressaa sitä, että saaks me nyt laskun maksettua. Mut se ei tee ihmistä onnelliseksi. Se ei tuo rakkautta. Se ei tuo mitään. Raha on vaan rahaa. Mikä sitten tuo onnea? Koska niin kun mä huomaan, että sun kumminkin elämä painottuu melko paljon just niin kun näihin pointteihin, mitä sä niin kun kiellät tässä tällä hetkellä. Mut siis niin kun sulla on niin paljon videoita, jotka niin paljon perustuu just vaatteisiin sun muuhun niin kun erittäin rahapainotteiseen. Että niin kun pitääkö sun olla joku vitun eräjorma jossain, että susta oikeesti voisi sitten tulla se onnellinen. Raha on kuitenkin vaan rahaa. Se ei tee ihmistä onnelliseksi. Mä voin sanoa, että yksikään noista tuotteista, mitä mä esittelin tuolla videolla, ei senttiäkään mun vanhemmilta. Nada! Sitä ei lausuta nada, vaan nada. Mun äiti ei koskaan ostais mulle 200 euron takkia. Mun äiti ei koskaan ostais mulle! Ja siellä oli kommenttia myös, mitä mä sain suoraan näin naamalle. Että Piippu, mä oon erittäin pettynyt suhun. Miksi? Miksi? Why? Kerro mulle, miksi? No mitä sä luulet miksi? Ettei vaan ois noiden hintadroppien takia. Halpa. Tai no, ei nyt ihan halpa, mutta kuitenkin. Mut siellä oli yksi järkevä tyttö, joka sanoi näin, että miettikää sitä, että Piippu ostaa vaatteen, joka on itse tehty, missä ei ole käytetty lapsityövoimaa. Se ei oo mikään ylpeyden aihe. Mä kävin eilen Hesellä Mäkkärin siellä, koska sauna, Karjala, Mämmi, Terva, isänmaa, Talouskasvu. Niin, talouskasvu, jne. Mutta en mä saa siitä mitään kiitosta. Helvetti päinvastoin, mun lompakko huutaa Hoosiannaa kuin Heikki Salmelan vaimo kirkossa Hesen hintojen takia. Mut puolustaako mua ketään kiimainen 13-vuotias räkäpersen netissä? No vittu ei! Totuus on se, että nykyyhteiskunnassa sä et voi vittu enää tietää, onko se joku nuori tumma Taneli Tansaniassa tehnyt sen, vai joku aikuinen tämmöisessä kehitysmaassa. Vaatteet tulee muutenkin nykyyhteiskunnassa vaan niinku alihankkijoiden kautta, joka tarkoittaa sitä, että sä voit tiedä, mistä ne on tullut ja kuka hemmetti ne on tehnyt. Offitenkin vaatteet, joo ne on kalliit, mutta ei se tarkoita sitä, että ne olisi joku niinku aikuinen tehnyt. Se on ihan hyvin jonkun lapsen tekemä. Koska Josephin takit on tehty käsin, Off-Whitein vaatteet on tehty käsin. Käsin. Tehty käsin. No joo, musta tuntuu, että Soulfefin vaatteet on oikeesti tehty käsin, mutta kuka nyt oikeesti niinku hokee jostain jotkut faktat, että ne mukaan oikeesti olisi tehty käsin? Miksi mä en silloin saa ostaa sitä, vaikka hintaa ois vaikka 1 000 000 euroa yhdellä takilla? Miksi se sun persettä raavittaa? Miksi? Vittu sä olet yksi huora, kun sä menet ostamaan tollasen takin. Miksi? Onks mä ansainnut sen? Jonnet haukkuu mua netis. Äiti, mitä mä teen? Tee vastavideo, Nilla. Tee vastavideo. Okei, mä teen vastavideo. Miksi te on videon perse? Tää oli kommandiittiyhtiö meidän studiolta. Kiitti, että katsotte meidän ekan pilottivideo.
Jees. Tästä tulee varmaan melko paljon ristiriitaisia mielipiteitä, mutta hei, sillähän meitä ruokitaan. Nada. Miksi se sun persettä raavittaa? Oho, ja olipa monimutkainen kysymys.